Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Lux ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä video aina on, että milloin palon TikTokin liveen pariin. Ja joo, minä nyt on porukka äänestänyt, että milloin minä palon TikTokin tekemään liveitä taas. Minä palon taas tekemään joulukuussa. Ehkä toinen päivä ja joo. Näin on. Joo, mä ajattelin tähän näin, että joulukuussa sitten palaan tekemään TikTok-liveitä taas. Että joo. Joo, aina en varmaan jaksa käydä tätillä. On sellainen olo, että ei jaksa mennä. Et joo. Tänään yksi mun serkku friikka yritti just soittaa mulle ja en vastannut, koska en mä jaksanut. Joo, tosiaan. Joulukuussa taas TikTok live. Se on paljon aikasi. Mitä YouTube-live-palu on sitten 2024 tammikuussa. Ai. Joo. Tekis vaan mieli nukkua. Näin on. Joo. Mut joo, joulukuussa sitten palaan takaisin TikTok-liveen. Joo, se on sitten moro! Tilaa kanavaa!